Moikka, ja meillä on tosiaan tehty videota pitkään aikaan. Pitkään aikaan. No nyt varmaan 4 kuukautta siitä viime videosta on. Jep, ja me ei olla edes vielä ladattu sitä, kun kameran johto on ollut hävikissä. Mut se on löytynyt. Jep, joten nyt me voidaan taas kuvata videoita, mutta älkää huoliko, me kyllä tämän videon jälkeen ladataan se uusi video. Kuka vieras tää just äsken? Hei! Mitä sä teet? Ota mun kaveri rauhaa. Ette kiusaa mun kaveriaan! Tai mun siskoa, koska suoraan ei. Näin tapahtuu, kun kiusaa mun kaveria. Vaikka piu. Piu. Oi, mitä sä teet? Paskaan. Mitä tapahtui äsken? Varo! Tästä lähtien sun pitää suojella mua hyvin. Ei. Oo! Otetaan chatti pois tieltä. Mä kohta lennän, jos noi lopeta mun tappamista. Hei, sä varastit mun maton. Älä kehtaakaan! Älä kehtaa! Mulle tapahtui jotakin. Sä tuhouduit. Me kaikki tuhouduttiin sinne. Kiva. Tehdäänpäs näin. Tehdään tällainen. Mitäs? Ei, no. Onks se mitä ase? Ja siis tosiaan mä otan random. Kiva. Ja siis tosiaan mä otan tässä random aseen, eikö niin? Lopettakaa jo mun tappaminen niinku oikeesti, hei. Mut eiks niin, että mä otan siis tästä tosiaan ihan random? Jo kohta mä otan kuolettomaan, jos te ette lopeta sitä. Joo, mutta no, mä otan tosiaan randomeita täältä, eikö niin? Mitä mä meinaan mennä pois. Noin. Niin. Mä otan tosiaan ihan superisti randomeita. Mitä mulla? Mitä mä tein äsken? Ei. What? Ei noin. Miten se on mahdollista? Ei. Tapahtuuko sitä hirveää? Joo, nyt mä lopetan. Jos te ette tiedä, miten tehdään kuolettomuus, niin näin se tehdään. Noin. Kattokaa. Nyt mä oon kuolematon. Eikö se ole vähän huijaamista? Oletko sä viimeksi sanonut, että kun me tehtiin video, että se on huijaa, että sen on häkki, että tulee olla, että voi olla kuolematon? Mitä mä kuulin äsken? Joo, mutta sama. No niin, zombit. Hyökätkää. Minä olen se viimeinen. Minä olen Star Warsi. Minulla on lasermiekka. Kyllä kai sä tiedät, kuka mä oon. Näenkö mä oikein, että taivas vaihtelee tästä vai mitä tapahtui? Ei. I am the last Jedi. Miten vasara tää on, kato.
kivinen vastaan banaani. Oh my god. Mitä sä teet? Laitan banaanin kuoria, koska niitä ei saa olla liikaa. No kai mä sitten itse sanoin, että kun mitä sinä teit. Niin. Siis joku laittoi mut äsken. Ei. No antaa nyt tuota. No. Kattaa. Mikä me otettaisiin? Ehkä tämä. Se on niin. Olipa superkin. No nyt. Mulla ei piukkaan. Haluatteko, että mä käytän mun täyttä voimaa, mitä mulla on? Haluatteko, eikö ne halua? No tossa. Noin, sitten etsitään se ihana torvi. Mutta siinä mun pitää ottaa muutamia juttuja. Kun muistaakseni meidän viime videossa, kun se yksi häkkeri käytti sitä yhdistelmää. Niin mä tiedän mikä se yhdistelmä on, mutta mun pitää vaan löytää se. Älä mene siihen tielle, että sä saat se aseen. Se on sinulle vaarallista. No niin, lentävä karhu oli siinä. Halleluja! Halleluja! Missä se on? Ota siitä. Tossa. No niin, se toimii. Ja luuleeko että tuo kilpi, mikä sinussa on, voi suojata sua tältä? Ei voi suojata. He! Me perään, kirves! Jes, kirves sai sen kiinni. Tiedätkö mitä äsken tapahtui? Kun mulla on tää bännen viippi, millä mä voin bännää viippejä, niin mä heitin sen aseen, kun tyypillä oli se tuo sateenkaarimatto, niin se meni sinne peräsi niinku se niinku seurasi sitä. Joo. Älkää yrittäkö kiusata mun kaveria. Ja toi ei haittaa, jos toi osuu muuhun, koska sä meidät tehdä mua kaljuuks tuolla, koska mä olen jo kalju. Ja sä oot vielä kuolematon kaiken lisäksi. Mä ootan, että siinä lähtee toi kilpi, niin mä näytän sulle miten tää toimii, kato. No. Mä heitän sen kirveen vai? Tuon nyt. Kato, tykkääksä tästä aseesta? Kato. Kuinka kato, ne se tekee. Noin, nyt mulla on oma alue. Mistä mä pystyn ottamaan rauhassa juttuja. Älä tule tänne! Kirves perään! Hyvä työtä kirves. Ei! Se kirves melkein osui häneen. Mä yritän heittää, että nyt. Väärä kohde. Ei. Toi. Sä et mua tolla voita kuule. Sä et mua kuule tolla voita. Kuulepa nyt. Sinä senkin, Nyt mä otan, että se toimii. Mun pitää kuulla. Ei. Nyt kirves perään! Älä luovuta ikinä! Ei ikinä saa luovuttaa, hyvä. Ei. Mitä sä? Ei. Mä tuun katsomaan itse.
Mä joudun koko ajan tonne väliin. Ei, lopeta sillä aunat riftaaminen! Lopeta. Mä yritin heittää se sinne, se kirveä. Se oli väärä henkilö, mihin se meni. Nonni. Ei tässä olekaan mitään tehdä. Pitää tehdä. Yes! Mä sain hänet. Mun miettimismaja on nyt heti. Mikä miettimismaja? Täällä se on. Mä tuus sun miettimismajaa. Täällä se ottaakin mua. Okei, mä tuun sun Kiltisti. miettimismajaa. Mä menen käymään sun miettimismajaa. Ei. Kiinnostavaa. Mutta haluatko nähdä jotain, kun mä heitän tän kirpeen tai tonne alas? Haluatko nähdä? En. Mut tuuks sä tänne? En. Tuuks sä nyt tänne? En. Mut miksi tuut tänne, kun sanoit, että sä et oo tulossa? Mä menen heittää tän No niin, jäädään tohon istumaan tässä 100 vuodeksi. No ei sentään. Mitä mä Mä hölmöilen? kävin murhaamassa. No mennään tähän toiseen sofaan sitten. Noin, Ja mä jäädään kävin siellä vaikka murhaamassa 100 ne vuodeksi. tyyppiä. Ja usko tai älä, niin mulla on just nyt ase käy. Takka, poltetaan täällä kaikki täältä takalla. Takka irtoa siitä jo. Ei tuo siitä takkaa. Väisty, mä yritän. Irtoa siitä kakkaa! Kohta mä rupean sanomaan takka sua kakaksi. Et kai sä sitä halua. No lyödään tätä tablettia vaan niin kauan. No ei. Siis se ei kyllä ikinä. Hienoja tauluja. Mona Lisa, mitä sulle on käynyt? Miksi susta on muuttunut Mona Lisa? Roblox-ukko. Kiva kasvi. Kasvi, voitko sä muuttua kaktukseksi? Mä ajattelin, että se on kakaksi, mutta sit se on ollut vähän niinku mitä ihmettä. No niin, hypätään vaan tällä alas. Niin voidaankin lopetella tää video. Ei lopeteta tätä videoa vielä ikinä. No vitsi. No mennään mun taloon. No tossa oli No niin, nyt mä menen mun taloon. Wow. Aika paljon sohvia. Tuolla on kivaa katseltavaa, kun tähti taivaassa on tuolla ja sitten ihana räjähdys. No mennäänkin tänne nukkumaan. Mä heittäisin kirveet tonne. No niin, jäädään tähän vaan istumaan. Kirves lentsi on tänne. Mä en pääse tän takia pois. Joo, mun kirves on tässä näin. No hypätään ikkunasta alas. Mä röyhtäisin. Ei sohvaan, ei se. Nyt Ei sohvaan. aika mennä murhaa tyyppejä. Otappa siitä. Hyvä työtä, kirves, olet hyvä poika. Jeesus, master. Niin mennään uimaan Missä? vaikka. Mistä mun uima-allas on? No mennään tänne mereen. Meri, anna mun päästä. No joo, kyllä mä tiedän, että sinne ei voi päästä edes. No niin, sinne hypätään. Mä en osaa enää puhua. Otetaan vaikka Santa. Ei Santa. I was dead. Mä kuolin äsken. Mä kuolin äsken. Älä matki. Tää ei kuulu hyvin tähän videoon, että sä matkut mua teille. Nyt mulla on sotka. Oh my god. Mikä olisi hyvä ase, mitä testais? Oikeesti, kuka tämän teki? Mä haluan testata tätä asetta. Mikä tää? Onks tää ase? Mikä tää on? Mikä ihme tää on?
Otappa siitä, otappa siitä, otappa siitä, otappa siitä, otappa. Mun aika mennä. Heippa, heippa, anna mun mennä Epic Vip-paikkaan. Mun on pakko mennä Epic Vip-paikkaan tai sitten, koska sä kiusaat mua. Mega Vip, oliko se mulle vapaa vai aamulla? Minkä näistä mä ostinkaan kerran? Oliko se Epic Vip, Mega Vip, mikä se olikaan? Mä tuun katsomaan mitä sä teet. Se pissaatkin. Joo, hyvä. What? Mulla on hyvä ase nyt. Mä pieräisin. Mä pieräisin ulos äsken. No pissas siihen savallaan kakkaan vaikka siihen. Jackson. Ei oo kakkaa. Ei nyt. Mikä ikinä? Miten me selitään nyt? Ja sulakin on toi, nice. Ei paha, mut mullakin on toi sama asia mitä se. Onks tää mitä minä luulen? Onko tämä kakkapökäle? Mä en jaksa enää jatkaa tätä videota. Minä jaksan, mut minä jaksan.